No onkos tullut kesä nyt? Talven keskelle ja laitetaanko pesä nyt? Pikkulinnuille. Moikka kaikille, mun nimi on Väinö, mä oon amatöörimuusikko ja biotieteiden opiskelija. Ja tervetuloa mun ensimmäiseen Väinö-blogiin. Nyt kun on joulukuu, niin ajattelin, että voitais vähän haiskella joulutunnelmia koristelemalla tätä mun kämppää ja nautitaan sesongista. Tämähän on oikein klassinen tapa koristella ja tää on hauska, kun voi oikein heittäytyy luovaksi näiden kaikkien kuvioiden kanssa. Normaalisti käytettäisiin puhdasta paperia tai ehkä jopa silkkipaperia, mutta mä sanon, että ei se niin tarkkaa ole. Voi ihan ekologisuuden nimissäkin kierrättää roskista kauniita hiutaleita tai sit kierrättää tän jutun turhan kelakirjeen vähän mieltä ylentävämpään muotoon. On 6 kynttilöitä nyt käynyt kukkimaan pimeitä talven näitä nyt. Pikkulinnuille! Hyvää joulua vaan sullekin! Kämppis luulee olevansa aivan helvetin hauska välillä. Ja kyllä, asun kämppiksen kanssa. Ei tarvitse tulla Petteri Orpon tänne urputtamaan yksin asuvien opiskelijoiden asumismenoista. On toi teikkaripelikämppis kyllä toisaalta paljon parempi kuin ne, tietääks ne hiton epäsosiaaliset solukämppiksi, joita ei viitti edes moikata, saati sit sanoa mitään kertyvistä tiskivuorista tai hellan siivoamisesta. Vittu, mä olin kyllä kusipäinen kämppis silloin solussa asuessa. Mitäs sanotte? Tässä tulee vähän tällainen raskaampi joululakki. Kai te tiedätte nää suomalaisten heavy-artistien raskasta joulua konsertit. Kyllä tiedätte nää. Kämppis pääsi kuuntelemaan niitä tässä viime viikonloppuna. Pääsi vanhempiensa rahoilla. En nokkare. En oo. En sitten yhtään. Ei se oo se arvostamuudenkaan. Ei se oo ketään hyviä esiintyjiä tänä vuonna. Kyllä se oikeastaan on. Lumi on jo peittänyt. Kukat Laksosessa. Järven aalto jäätynyt. Pikkulinnuille! Aha, tosi hasu juttu, ihan itekö keksit? On kyllä komeat maisemat täällä. Metsässä kuljeskeluhan tutkitusti parantaa mielenterveyttä. Älkää kertoko Orpolle. Kohta se leikkaa masentuneilta opiskelijoilta terapiatuet ja komentaa kaikki mettälenkille. Mä tuossa Topmanilla yksi päivä sellaisia hopeisia glitteri-joulukoriste käpyjä ja mietin, että voisi olla kiva tehdä sellaisia itse, niin ei tarvitse maksaa 4 € jostain vitun kämäsestä koristelaatikosta. Noin se toisi helppo laskaralla ja eihän siihen tarvitse kuin käpyjä, ilmaisia, liimapurkin omistin jo, eli käytännössä ilmanen, niin? Ja sitten tällaista random glitteriä, jota on lojunut jossain kaapissa jostain vuodesta käpyjä 6 lähtien, eli käytännössä ilmanen.
Ja sitten tietysti tällainen itse koristeltava joulukoriste, johon liimailla asioita. Joulu on siinä mielessä ihan helvetin omituista aikaa, että kun katsoo ulos, niin siellä on hiljasta, siellä on rauha maassa, metsä nukkui alla jään ja näin edelleen. Mut heti kun menee mihinkään ihmisten ilmoille, niin hirveä kiire ja hoppu. Ja pitäisi käydä joulutorilla ja ostaa lahjat ja leipoa pipareita, torttuja, lusikkaleipiä ja kaikkea mahdollista. Ja keksii uusi porkkanalaatikkoresepti ja nauttia yltäkylläisyydestä, mutta ei tietenkään niin paljon painoa tulisi lisää. Ja hirveän hektistä touhua. Ja sitten tietysti kiitos meidän ihanan globaalin markkinatalousjärjestelmän, niin me voidaan nykyään aloittaa jouluyrityssuorittaminen jo lokakuussa. Mähän pidän Halloween lepakot ihan periaatteen vuoksi seinillä joulukuun puoleen väliin asti. It's beginning to look a lot like this. Decorations in every store. It's a sight for my eyes to see that put them up before Halloween. That's just uncalled for. Hieno parodia, käykää kuuntelemaan. Eikö se ole hieno kuusi? Maksoi jonkun 5 € kaupassa ja säilyy vuodesta toiseen. Se olisi jo koristaissakin rahaa, kun ei tähän mahu kuin ihan muutama. Mä kumminkin tykkään joulusta sit lopulta. Siinä on se oma aikansa ja paikkansa ja se aika ei ole lokakuu. Ja se paikka ei ole joka ikinen vitun tavaratalo Suomessa. Mut sit kun löytyy sellainen oikea aika ja paikka, niin on tää lopulta tosi mukava ja tunnelmallinen juhla. Muistetaan vaan, että ei ylisyöditetä joulua, vaan chillataan vähän ja nauditaan lomasta. Ja ollaan maltillisia sen glögin maustamisen kanssa. Ei laiteta paljon, ihan vaan vähän. Ihan vaan sillä lailla, että selvitään joulusta ilman, että päädytään kuristamaan se perheen homofobinen mummo tai se rasistinen salaliittoteoria setämies setä tai ne rääkyvät hemmatellut serkkulapset. Aivan helvetin hyvää joulua teille kaikille! Joulupukin töissä, joulupukin töissä, joulupukin töissä, täällä jokainen me ollaan. Joulupukin töissä, joulupukin töissä, joulupukin töissä, täällä jokainen. Joulupukin töissä, joulupukin töissä, joulupukin töissä, täällä jokainen.